Noin, nythän se kuvaa siitä. Nyt ollaan Saipa Sopissa, niin kuin näkyy. Kävin parturissa tänään, niin kuin näkyy. Ja näin. Se on. Se on. Ja sit tuollakin on tommonen paita, 1940 oleva. Semmosta. Siinä on Saipa muki, niin kun näkyy tämmönen. Lukee Saipa tuolla. Siinä on kisapuolella kahvia. Älä kompuroi. Siinä on tämmönen. Aivan. Sitten täällä on tämmönen kohon pipo. Numero 8. Tuossa. Täällä on tämmönen. Siinä lukee Hups väärinpä, anteeksi. Siinä lukee. Mutta täällä sitten lukee tämmönen teksti täällä takana. Ylpeästi kelta siinä on 48 numero. Saipa. Aivan. Noi. Tuolla on juomapulloja. Saipa kuppareita. Oho, vieräsi. Se on hyvä matto. No nyt on tuo. Logo on siinä ja mikä se tässä on? Sitä heilutellaan aina tälleen. Näin. Siinä on kohon nimmari. Koho. Tuossa on Saipa.
No, mennään näillä. Kiitoksia.